jotain, mitä se on? Jotain neljä yöllä. Tultiin hetki sitten tuosta saunasta hikoilemasta ja me ollaan täällä pyylinen ja nautiotuvalla ja notskia ollaan se muutama tunti ja sauna ja sauna on lämmitetty se kolmisen tuntia ja katsotaan nyt tämä mökkikin uudestaan sisältään kun on vähän enemmän valoa. Täällä meillä on Täällä on ikään kuin se Täällä meillä on näitä ruokailuvänelleitä ja mitä ne otettikin mukaan. Neljä tosiaan on nukkumapaikat täällä näin. Ja tosta löytyy pöydät ja järvi täällä on kanssa. Vene löytyy ja tossa on tosiaan toi saunomistila. Siihen me saunottiin se varmaan jonkun pari, parisen pari tuntia. nyt en löin pyyhkeen kuivuun. Ja nyt se ei loppunut. Noi puut tuota kiukaasta. Ja veret haettiin tosiaan tuossa järvestä. Ja ihan kohtalaisen hyvä sauna oli. Sitten tässä on niinku saunasta kun tulee pihalle, niin pääsee niinku pukeutuu tähän aittaa. Täälläkin nyt periaatteessa voisi nukkua vaikka, jos nyt välttämättä haluaisi. Tässä on kans verhoita kaikki Tässä on tämmönen pieni terassi. Oven saa lukkoon, mutta tämä tota, nukkumistilan oven ei saa ei saa lukkoon. Pitäis kattoin toi. Mä en vittu ehtinyt ja pukeutun. Vittu menekään alasti paikallinen täällä. Toi venemme kaadettiin tosta äsken. Siinä on toi meidän notski. Veneessä on niin helvetisti vettä hetki sitten, ennen niin kaadettiin tosta, niin kun, se. niinku, saa ja siitä huomenna lähdetään soutelee ja kalastelemaan airot löytyy ja niin sieltä tosiaan tulee tota usvaa jonkun verran. Ja... En tiedä, ei tää varmaan mikään kauhean iso järvi jo kumminkaan. Ja... Tuosta autiotuvasta löytyy myös tuommoinen oleskelutila.